Tere! Euroa 12 Simpoilta. Tämä on myöhemmin serveri. Parissettisin maailma. Niin on Last Lexera. Topaz Cake Riffis tuossa saada pöydä. Jotenkin siihen paasi, kun siis tuli tälle minkin häkkäri, mutta sitten sieltä just niin suuttiin. Siihenkin tulee pinjan. Ja päättämisestäkin tulee serverissä. Ja siis katsotaan, että saamme kylläkin trollit tänään. Ja siis me näemme, kun siinä on serverteissä. Okei, meillä on jopa serverit 6 nimestä. Ja se on nyt uusi asteri. Mä sovin tehdä häätyltä astetta ja häätän aste loppuun. Toivotan, että se on häätä kriikka päivällä. Niin. Ja mä juon sitä ei pitki tää viikko vaan pannu mitäkin sitten. Okei, ja etsin nyt jopa 7 nimestä. Mä tänään vaikka mä tulen niin nimoitin, että mä tein niin, että mä takoksit arvaamaan, että siinä on hacker CS. Niin. Niin mä eilen jopa kun häkkisin ja sen kuulosti minkä hacker CS. Niin. Kyllä arvaa. Iiluutma. Tää on nähä, että missä siinä toimii. Selles osas ei ole nagu neid suuri sihtmärke ja selliseid asju, mis oli nagu. See on nii ilu vaata, kuidas võrd lendab laiali. Eks kui nad surevad. Fuck. Ma ei saagi trollid, ma olen kõige haige klipsin sees. Ma ei saa kettu võtta asju. Disconnectin hosti uuesti ja näemme teit järkkyisen vaatin kynni ylös. Okei, mä olemme takaisin. Munustisin melkein 2 kertaa restartin, se tos munustisin Vanishi mä haluttais. Mä lyhyin sille menku ära. Nyt Vanishi ei lähäkin vielä. Saan on kaksi. Tällekin testi ja pölttö lataan. Kauaks, et se jatkuu. Eikä se tiedä, mä isäpän teleporttimme sillä ees tähtätekä järki ja siis sain tämä kyllä sitä tietää. Sitten teleportit automaattisesti, mutta mä oon. No, et mä en hear what the fuck. Time to blow my bitch! Ha ha! Admin a plus. Tere tulemas serverissä, niin welcome back to shit. Ja mä ei bänni sillä pärästä, et siin on joku. Tere tulema. Tere tulemisesta saatte pari pommikaa. Tere! Mitäs teillä meidät pitää? Laat lipu on siinä, arvot että on jäkää ja että katsotaan kikkaamassa sitä aina lasta sen yhä kohdalla pärin kerätä sitä ja et kai näkyy tätä puumia, siis sä kautta kikkaamassa sitä aina ja niin. Võiksin see sinki peale panna ja siis trollida neid mitte. See on kõik ikka haige trolli maha.
Free death for you too. That should not be an enemy. Tere? Kuekatelin edipsin silveri salilla. Mä tiedän, että teillä ei pysty kuekatelin. Varmasti iso kukaan. Aamu se nyt enää mitä sä toivin teille vitu. Katu tästä. Kyllä asti sinne troll. Mä proin nyt ketä pika trollita. Se oli yks provi trolli, et mä proin näkö keikin häkiks serveri. Aga jah. Kipolle mitkin tätä sihtmärkki, näkö sikaka. Ja vastis näemme teit järgmine kord. Trollimine minä arvist õnnestus see kord, ja pärast nüüd hakkasid uskuma, et keegi häkib. Ma kirjutin, who is the hackler. Igast ees ma loodan küll meid. Ja me mitte järgmine kord. Head ette aastat ja head vana aasta lõppu. Ja loodame, et see läheb õigel ajal üles. Ja näeme teid järgmisel aastal. Tšau!